Puhuttuaan Munterille, Bussio jätti haudan hiekan, teki tilaa kenraalille, kantajalle voiton miekan. Adlercreutz nyt hautaan tähän heitti isänmaata vähän, ja hän lausui viime sanan, osuvan ja muistettavan. Lyhyt puhe tuumimista tuotti kuulijalle toki. Aidon kuvan Munterista moni saavansa kai koki. Uskollista armeijaamme samoin sanoin kiittää saamme. Lause kuului niukanlainen. Siinä oli suomalainen. Se oli ote runosta Munter Vänrikki-Ståhlin tarinoista. Runeberg-päivän kunniaksi päätin lukea Vänrikit toistamiseen ja heittäydynpä tässä hetken mielijohteesta kertomaan muutamia ajatuksiani sen jälkeen. Vänrikki-Ståhlin tarinat, hän on Suomen sodasta kertova kansallisromanttinen runokokoelma. Aikanaan on ollut tärkeä suomalaisten kansallistunnon ja itseymmärryksen nostattaja, koska silloin Suomen sodan aikaan Suomi on ollut vain osa Ruotsin kuningaskuntaa, mutta Vänrikki-Ståhlin tarinat iskostaa sellaista kuvaa, että Suomi itsessään on se isänmaa, jolla on jopa omat sotajoukot ja jopa oma lippu, vaikka tietenkin itsenäinen Suomi on Runebergin aikana ollut vasta tavoite, mutta kuitenkin tämä on selvästi ollut tämmöinen uraa uurtava edelläkävijä tässä kansallistunteen nostattamisessa. Ja kun luin nyt toistamiseen tämän Vänrikit, niin tässä tapahtui tavallaan semmoinen samanlainen pieni kulttuurisokki, mikä silloin ensimmäisellä kerralla myös, että Vänrikki-Ståhlin tarinoissa tämä kerronta tästä sodasta, niin se antaa suorastaan semmoisen kunniakkaan kuvan, että on kunniakas sodankäynti, jopa semmoinen positiivisella tavalla esitää sodankäyntiä. No ehkä on liioiteltua sanoa, että positiivinen, mutta siinä on kuitenkin semmoinen kunniakas ja innokas, jopa pirteä vire välillä. Ja sitä on joskus hiukan jopa syyttävin sormin syytetty, että Runeberg tavallaan ihannoi sodankäyntiä. Ja kyllä se on vähän semmoinen pirteämpi se kuvailma sodasta, mitä on totuttu, jos vertaa vaikka johonkin modernimpaa sotakirjallisuutta. Jos otetaan vaikka Väinö Linnan Tuntematon sotilas, se nyt on tietenkin romaani siinä, missä tämä on Vänrikki-runokokoelma, mutta yleensä ehkä ollaan totuttu siihen, että sotaa kuvataan kirjallisuudessa tällaisena ihmiskunnan kollektiivisena mielettömyytenä ja tyhmyytenä, että kuten esimerkiksi Tuntemattomassa sotilaassa, että kyllä totta kai veteraaneille ja rintamamiehille tehdään kunniaa, mutta siinä tehdään sen tavalla pesäero sellaisen idealismin välillä ja sen sodankäynnin todellisuuden välillä, mitä sitten sotilaat itse kokevat, että tämmöinen isänmaa ja kansallistunne ja tämä narratiivi on sellaista herrojen juttuja siellä jossain kaukana ja sitten se tavallinen sotamies sillä rintamalla sitten kärsii lähinnä huonoista oloista ja herrojen mielettömyydestä. Mutta tässä Vänrikki-Ståhlin tarinoissa ei kuitenkaan sellaista erottelua niinkään tehdä, että se on enemmänkin sitä, että hakkaa päälle Suomen poika ja ei ole isänmaan puolesta kuolemista kunniakkaampaa kohtaloa. Niin semmoinen idealistinen vire siinä ja positiivinen virekin jossain määrin. Totta kai tässä on runokokoelman tarkoitus on ollut, että se sota on siinä tavallaan se viitekehys, jonka ympärille se kansallistunteen nostattaminen rakennetaan, että siinä nyt on semmoinen oman aikansa funktio ollut, että sinänsä se ei ole, sinänsä sitä ei voi verrata sellaiseen sotakirjallisuuteen, jota sitten ehkä myöhemmin on totuttu lukemaan. Sitten siinä Vänrikissä on pari semmoista runoa, jossa osoitetaan myötätuntoa jopa vihollista kohtaan, mikä nyt esimerkiksi sotapropagandassa on erittäin harvinaista, että siinähän pikemminkin pyritään epäinhimillistämään vihollista, että se ei ole vertainen ja se on oikeastaan aika alhainen otus, että sitten sen sodankäyntistä kohtaan voi olla helpompaa psykologisesti.
tietysti Vänrikki Stoolin tarinat eivät ole sotapropagandaa, vaan kuten sanoin, niistä kansallistunteen nostattavista sodan viitekehyksessä. Niin sinänsä ymmärtää, että sitä sitten ei ole sitten tällaisia teemoja siinä. Mutta on pari runoa Kuoleva soturi ja Kulnev, jossa tehdään kunniaa venäläissoturille sille ihan kauniilla tavalla. Kuoleva soturi on sellainen, että kertoo venäläissoturista, joka on taistelukentällä viimeinen elossa oleva ja hänkin pian sitten on kuolemassa siinä, haavoittunut pahasti. Ja hän näkee, että kuinka on eräs nuori nainen siellä polvistunut kaatuneen suomalaissotilaan viereen, joka hänen sulhasensa on. Ja tämä kuoleva venäläinen soturi tulee sitten siihen viereen ja osoittaa myötätuntonsa, että kostot koskee eläviä ja kuolleet olkoon ystäviä. Semmoinen kaunis vire siinä. Ja sitten tämä Kulnev on vähän pirteämpi runo, osoittaa edelleen kunnioitusta venäläisille soturille. Tämä Kulnev oli semmoinen taitava soturi, joka aiheutti paljon päävaivaa suomalaisille. Mutta kuitenkin suomalaiset eivät voineet olla kunnioittamatta häntä, että joo, hän on aikamoinen vihollinen, aikamoinen pirulainen, mutta eihän voiko arvostaa. Ehkä vähän semmoinen humoristinen pilkekin siinä, niin kuin joissakin näissä runoissa on. Sitten jonkin verran tässä on myös sellaisia haikeita runoja, jotka saattavat vähän jopa koetella kyynelkanavia. Matkamiehen näky on yksi niistä. Se kertoo vanhasta naisesta, joka aina ennen nukkumaan menoa käy katsomassa salin seinällä paria taulua, ja matkamies ei ymmärrä, että miksi tämä nainen näin aina tekee, kunnes sitten selviää, että nämä taulut esittävät tämän naisen sodassa kaatuneita poikia. Niin luenpa otteen siitä. No 2 kuvaa, joita katselet, ne ovat Jalot Rämsiin veljekset. Tuo pari täällä lapsuutensa eli, jäi toinen Lemun rantamatalaan. Pian Lapualla kaatui toinen veli, ja hänkin vuoksi rakkaan isänmaan. Vaan nainen, jonka näit, oi matkamies, kun kummeksuit ja ohi kulki ties. Ei kuvia hän palvo jumaloiden, hän elää ainoastaan muistoissaan. On äiti näet hän sankareiden noiden, ja toivotti hän hyvää yötä vaan. Semmoinen. Mutta lyhyestä virsi kaunis. Sellaisia mietteitä minulla on Vänrikeistä nyt jakaa teille. Eipä mulla tämän kummempaa. Kannattaa tutustua Vänrikki Stoolin tarinoihin, jos on itsellä vielä lukematta. Painotan kuitenkin lopuksi sitä, että vaikka Runebergin päivänä juhlitaan kansallisrunoilijamme Johan Ludvig Runebergia, niin emme saa kuitenkaan unohtaa hänen vaimonsa Fredrika Runebergin panosta suomalaiseen kansanperinteeseen. Hyvää Runebergin päivää kaikille.